Mä tulin ABBlle 3,5 vuotta sitten sellaisen harjoitteluohjelman kautta ja tulin suoraan valmistumisen jälkeen. Mä oon opiskellut Vaasassa kauppatieteitä. Mun pääaine oli Strategic Business Development. Mä oon valmistunut vuonna 2019. Mä oon aloittanut myyntitiimissä. Mä tulin tähän meidän service-liiketoiminnan myyntiin ja tein siinä sellaista myynnin kehitystehtävää, mutta kun kyseessä oli tällainen rotaatio-ohjelma, niin jossain kohtaa sitten ajattelin, että talouspuoli voisi kiinnostaa ja pyysin sitten, että olisiko mahdollista siirtyä sitten talouteen ja pääsin projektikontrolleriksi ja sillä tiellä ollaan yhä. Sitten mulle tuli mahdollisuus ottaa vähän haastavampia tehtäviä vastaan ja sitten aloitin meidän servicen bisneskontrollerina. Marine on mun mielestä toimialana erittäin kiinnostava. Tämä on hyvin spesiaali ja erityinen markkina ja mun mielestä tässä palveluliiketoiminnassa erityisen mielenkiintoista on se, että me pelataan tavallaan niin kuin liikkuvaan maaliin, niin kuin yksi mun kollega sen hyvin laittoi. Eli meidän asiakkaita on kaikki nuo laivat, jotka tuolla maailmalla seilaa. Ja me edistetään kestävää merenkulkua ainutlaatuisten tuotteiden ja huippuratkaisujen avulla. Meillä on ABB:llä tällainen hybridityöskentelymalli, eli saadaan aika joustavasti olla joko kotona tai toimistolla, mutta mun mielestä on tosi kiva tulla toimistolle näkemään kollegoita, että heistä saa kyllä tosi paljon energiaa ja sellaista uutta puhtia työpäiviin. ABB on mahdollisuuksien talo ja jos vaan on itse halukas niitä vastaanottamaan, niin täällä saa kyllä todella monenlaisia kehityspolkuja aikaiseksi ja haasteita on kyllä tarjolla niitä kaipaaville. Mun työllä on täällä myös syvempää merkitystä, koska koko ABB:n toiminta perustuu oikeastaan kestävän kehityksen strategialle. Se ei rajoitu ainoastaan tällaisiin ympäristöasioihin, vaan myös ihan yhteiskunnallisiin ja sosiaalisiin rakenteisiin, koska ABB pyrkii nostamaan naisten osuuden ylimmässä johdossa 25% vuoteen 2030 mennessä. Kyllä mä haluaisin kannustaa kaikkia naisia hakeutumaan teknologia-alalle. Hyvää kansainvälistä naisten päivää!